Terve, terve. Tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan kanalintujahissa ja tää on nyt toinen reissu tänne Kuhmoon. Kävin tuossa aloituksessa jo 3 päivää ja se oli aika hiljasta saaliin kannalta. Lintuja kyllä näkyi silloin. Nyt on tää toinen reissu. Tää on nyt 4. päivä tälle reissulle ja nyt on tullut saalistakin. Että voidaan käydä katsoa vähän, että minkälaista pätkää sieltä on saatu videolle. Tervetuloa mukaan. Huomenta vaan. Tultiin tänne teeriä kahtelemaan suolaittain. Nyt on semmonen 4 astetta pakkasta. Ihan hyvä sää, täysin tyyni. Nyt otellaan vaan, että alkaa teeret lentämään. Että tässä on ihan hyvät mahdollisuudet siihen, että päästään niitä näkemään tänä aamuna. Jos sattuu parvi kohilleen. Jäähäpä kyttäilemään. Tippuu.
nyt siihen tuli teeret tuohon meidän kuville. Ja eka aamuna ne tuli tuohon suon toiselle puolelle, niin sieltä ei yhtä pääsi yrittämään, mutta eilen oltiin eri paikassa, niin sinne ei tullut teeriä. Nyt tultiin tähän samaan paikkaan, niin nyt ne tuli tähän meidän kuville ja päästiin siitä vähän tiputtelemaan niitä. Hyvää aamu. Tässä tosiaan istuin silloin aloitusaamuna, niin Ehto tuli tuonne latvaan istumaan. Ja viime syksynä minä ammuin sitä tuolta rämmeltä tuohon kankkaalle latvaa yritin, mutta se ei osunut. Pitää nyt tässä kuulostella, että sattuisiko tähän nyt lentelemään? Olisiko se täällä istumassa? No niin. Siinä oli metso tuossa suonlaajassa. Itse asiassa siinä oli 2. Siitä lähti jo aikaisemmin yksi. Ja nyt meni tuonne suolle päin. Käyn katsomaan, että nousiko latvaa. Saa nähdä. No johonkin ne hävisi. 2 mehtoa siitä lähti suonlaajasta. Kävin kahtella, että olisiko ne noussut puuhun sinne suoreunille, mutta ei näkyy. No pitää käydä nyt tuossa hakkuuaukolla katsoa. Menikö ne sinne? Tänne päin ainakin lähti lentämään. Katsotaan. Ammuhan sinä. Siinä oli semmonen tilanne, että nähtiin tuossa keskellä aukkoa tuon petäjän latvassa istu mehto ja lähdettiin sitä lähestymään. Päästiin tuonne aukon laittaan ja siitä päästiin sitten yrittämään. Minä yritin ensin, ei osunut.
sitten toisella kiväärillä siitä vierestä, niin siitä keikahti alas ja puu alta löytyi. Yes. Yes. Sehän tippuu. Huhhuh. Käppäilin tossa ja huomasin, että tuolla hakkuaukolla mehto latvassa ja lähdin ryömimään sitä lähemmäs. Ja sitten oli oksia eessä. Piti vaihtaa paikkaa vielä. En päässyt sitten repuun päältä ampumaan, vaan tuosta löytyi pikkumätäs, niin siitä tupsautin. Näytti ainakin, että tippuu. Käyn vähän kahtomassa, että missä se tuossa mennessä se istuu. No niin, siellähän se on. Nyt alkaa tämä jahtikausi olla paketissa. Loppujen lopuksi eihän tässä tullut kuin 7 metästyspäivää. Niistäkin osa oli huonossa säässä. Mut nyt on nämä 4 päivää ollut ihan vasselikelit. Pakkasen puolella ollut joka päivä. No, tänä syksynä ei nyt ilman saalista tarvinnut jäädä. Ja sieltä se mehtokin tuli, niin voi sanoa, että hyvin on mennyt tämä kausi. Tässä on nyt pari vuotta kuitenkin mennyt ilman mehtoa, että nyt se sitten sain pitkästä aikaa. Et tyytyväinen pitää olla siihen. Jos tässä nyt ei ihan isommin tapahtumia ole, niin lopetellaan video tähän ja palataan sitten ensi vuonna näissä merkkeissä.